Heipsan ja tervetuloa uuteen videoon. Nyt viimeksi kun mä sain siitä Tinistä sen vedon, niin mä annan vielä lisää mahdollisuutta täällä Pokemon 151, niin mä ostin tämmösen Zapdos EX Collection boxin ja yhden tämmösen Tinin vielä tuolta korttistopilta. Jeps, eikö lähdetä katsomaan. Aloitetaan vaikka tästä Tinistä. Ihan kivan näköinen koini sieltä. Vaihdetaan vähän lähemmäs noin. Ja tosiaan tässä Tinissä on pari boosteria. Sieltä lähdetään Gastlillä. Paras, Voltorb, Krabby, Skytter, Charmeleon, Parasect, Magikarp, Reverse Weedle ja Kabutops Holo. Sitten lisättiin vähän valoa. Oli äsken vähän pimiä näköjään. Niin sieltä Machop, Porygon, Electabuzz, Koffing, Pidgeot, Omanyte, Tauros, Pidgeot Reverse, Leftovers Reverse ja Electrode Holo. Voi kun oli aika kuiva Tini. Sitten lähdetään avaamaan tätä Zapdos-boksia ja toivotaan, että täältä tulisi edes vähän jotain. Täällä on tosiaan 4 boosteria. Jep. Eli tossa on nyt ne promokortit, Zapdos EX ja Electabuzz Normi Holo siellä. Ja sitten siihen tuli mukaan tämä Zapdos Jumbo-kortti. Sitten lähdetään siitä avaamaan ne 4 boosteria ja toivotaan, että jostain saatais. No, Squirtle, Lickitung, Venonat, Pidgey, Gloom, Clefable, Dugtrio, eka Reverse Weedle, Blastoise EX. Oh damn. Kyllä nyt alkoi herkuttelemaan. Ja sitten Holo Kabutops. Yes! Kerrankin vähän jotta niinku isompaa vetoa tästä 151. Nice. No niin. Sitten otetaan toinen boosteri. Vähän meni niinku itselläkin pakka sekaisin, että oikeasti saa jonkun vedon tästä 151. Sitten oli ainakin hyvä aloittaa tämä boksi, sitten koodi, normi, energia sieltä ja sitten aloitetaan Poliwag, Pikachu, Farfetch, Shellder, Golbat, Leftovers, Persian, Muk, onko tää jo? Ei kun oli se. Ja sitten Clefable ja sieltä Alakazam EX. Nice. Eihän tää ollut edes kiinni. Ei. Mitä ihmet? Sieltä saatiin holoenergia. Jigglypuff, Staryu, Charmander, Spearow, Snorlax, Sandslash, Nidorino, Porygon, Dratini ja Holo Omastar. Sitten tosiaan viimeinen boosteri. Koodia, normi vesi ja tentakuulilla aloitetaan Rattata, Squirtle, Lickitung, Nidorino, Golduck, Pinsir,
eka reverse Odis, toinen reverse Victripel ja Jynx EX. Juu, tää oli kyllä ihan kiva boksi. Sitten vielä tähän loppuun pieni recap, mitä saatiin. Eli tosiaan nämä kaikki tuli tosta Zapdos EX-boksista. Tämmönen Psychic Energy, Holo, Jynx EX, Alakazam EX ja Blastoise EX päivän parhaimpana vetona. Nice. Tosiaan kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas seuraavissa videoissa. Laitan kanavatilauksen, jos et ole vielä tilannut. Se on siinä tällä kertaa. Moi moi!